Lämpölaajeneminen. Tässä kokeessa tutkitaan ilman ominaisuuksia. Koetta varten tarvitset kaksi astiaa: ilmapallon, tyhjän pullon, kylmää vettä sekä kuumaa vettä. 1. Laita toiseen astiaan kylmää vettä ja toiseen kuumaa vettä. 2. Aseta tyhjä ilmapallo pullon suulle. 3. Aseta pullo kuuma astiaan. Odota, että ilma pullossa lämpenee. 4. Aseta pullo tämän jälkeen kylmä vesi Tutki mitä tapahtuu. Mistä ilmiö voisi johtua?